Toinen jakso. Viikinkien jumaltarut. Viikinkien riimut. Riimukirjaimet ovat Pohjolan vanhimpia kirjoitusmerkkejä. Ne kaiverrettiin tai piirrettiin puuhun tai luuhun tai hakattiin kiveen. Viikingit kirjoittivat riimukirjaimilla arkisia viestejään, mutta niillä uskottiin olevan mystisen alkuperänsä vuoksi myös valtavia taikavoimia. Riimuilla saattoi parantaa tai voittaa vihollisen, mutta väärin käytettynä ne olivat todella vaarallisia. Riimujen mahti oli kaikissa niillä kirjoitetuissa sanoissa ja lauluissa sekä runoissa. Riimukivet olivat isoja kiviä, joihin kaiverrettiin eläimiä, erilaisia koristekuvioita ja riimukirjaimia. Niissä kerrottiin kuolleesta merkkihenkilöstä tai jostakin merkittävästä tapahtumasta. Osaa riimukivistä ei ole vieläkään pystytty tulkitsemaan. Myytit ja jumalat olivat jatkuvasti läsnä tuon ajan ihmisten arjessa. Uskontoa ei mielletty muusta elämästä erillisenä asiana, vaan se oli osana kaikkea. Jumalille uhrattiin ja heitä rukoiltiin arjen askareiden lomassa tai kun lähdettiin matkalle. Heidän kunniakseen pidettiin suuria juhlia ja heistä kerrottiin tarinoita iltaisin. Lapset kuulivat pienestä pitäen noista ihmeellisistä olennoista. Jumalat, kuten vaikkapa äkkipikainen Thor tai viisas Odin, olivat heille yhtä luonnollinen osa maailmankaikkeutta kuin omat perheenjäsenet tai luonto. Viikinkien taruista tiedämme erityisesti kahden teoksen ansiosta, jotka kirjoitettiin muistiin viikinkiaikana tai hieman sen jälkeen. Toinen on Snorri Sturlusonin noin vuonna 1220 kirjoittama Proosa Edda ja toinen Runo Edda, jonka tekijöitä ei tunneta. Arvellaan, että sen runot ovat peräisin noin 800-1000-luvulta. Tässä kirjassa kerrotaan näitä 1000 vuotta vanhoja tarinoita. Viikinkien valtakausi. Nerokkaina kaupankävijöinä ja merimatkaajina viikingit kulkivat niin Byzantin valtakunnassa, nykyisin Turkin alueella, kuin myös Atlantin toisella puolen Pohjois-Amerikassa. Heidän säännöllisiä ryöstely- ja kaupankäyntialueitaan oli nykyisen Suomen ja Viron alueelta aina Kreikkaan ja Espanjaan saakka. Viikingit löysivät ja asuttivat myös Färsaaret, Grönlannin ja Islannin. Viikinkien Grönlanti. Erik Punainen perusti saagojen mukaan Grönlannin ensimmäisen viikinkisiirtokunnan 900-luvun lopulla. Erik nimesi Grönlannin sen vihreyden mukaan. Viikinkejä asui Grönlannissa monta sataa vuotta, kunnes Grönlannin ilmasto alkoi muuttua liian kylmäksi. Viikinkien Islannissa asui pikkuruinen ja salainen piilokansa. Viikinkien Islanti. Viikingit asuttivat ensimmäisenä Islannin. Islannin kieli onkin lähimpänä viikinkien puhumaa kieltä ja monella islantilaisella on viikinkijuuria. Viikinkien perinne elää edelleen monin tavoin Islannissa, esimerkiksi tarinoissa salaperäisestä piilokansasta. Viikingit Pohjois-Amerikassa. Leif Onnekas Eriksson oli Erik Punaisen poika. Hän oli kuullut tarinoita lännessä sijaitsevasta maasta ja keräsi miehistön lähteäkseen kohti tuntemattomia maita. Leif löysi mukavan paikan ja jäi talveksi sinne.
Leif keksi paikalle nimen Vinland, on yhtä kuin Viinimaa. Aluetta kutsutaan nykyään nimellä Newfoundland ja sieltä on löytynyt viikinkiasutusten jäänteitä. Viikinkien Irlanti ja Englanti. Viikingit perustivat siirtokuntia Orkneysaarille, Mansaarelle, Shetlantiin ja Irlantiin. Viikinkien vaikutus näkyy edelleen monissa alueen paikan nimissä. Esimerkiksi Yorkin kaupunki Englannissa oli viikinkien Jorvik. Myös englannin kielessä on monia viikingeiltä peräisin oleva lainasanoja, kuten knife, puukko. Hei, aihe tuntuu sinua kiinnostavan. Tarina jatkuu jaksossa 3. Kiitos kun kuuntelet.